Morjes. Ajattelin näyttää hyvän tämmösen pizzareseptin. Tämmönen 10-volttinen naudan jauheliha. Otan siitä niin 200 grammaa. Nuo. Puoli pakettia. About. Sitten toisen tällaisen paperin tähän päälle. Ja painelen tämän tasaiseksi. Se on semmonen vähän niinku se TikTokin kebab-resepti, mutta ei rullata. Tälleen mä teen aina tämmösen ketopizzan. Painellaan siihen tälleen tasaiseksi tommoseksi levyksi. Ja näytän kohta. Näkyyköhän se tosta? Kyllä se tosta näkyy tosta videolta aika hyvin. Kannattaa hakijat tuolta sivuille pakkaa tuolta paksuna kerroksena. Sitä ei kannata niin liian ohkasta tehdä, koska sitten jos tulee sellainen läpikuultava, niin se menee reijille, kun se paistuu. Mulla on toi uuni tossa lämpeämässä, on niinku grillivastus ja semmonen 200 astetta. Ei oo niin väliä, kun se ei siellä hirveen kauaa oo. Se on vaan ihan muutaman minuutin se valmistuu tosi helposti. Tää on siis pohja tämä. Tästä tulee siis pizzapohja tästä systeemistä. Tää on vähän erilainen tapa. Ei tästä ruveta tekemään mitään sellaisia niinku leipomaan mitään pizzapohjaa, mitään niinku esittää jotakin muuta kuin on lihapohja. Tää paksuntuu tästä sitten vähän, kun tää kutistuu tosi paljon. Kannattaa yrittää tehdä niinku mahdollisimman iso, mutta sitten niinku silleen, ettei se tulisi liian ohkainen. Tietysti helpottaisi, kun laittaisi enemmän lihaa tuonne, mutta mä tykkään myös pelkästä 200 grammasta. No joo, eiköhän se ole ihan hyvä. Sitten otetaan pinta tästä pois. Nuo. Niistä ainakaan liian ohut tullut. Se on semmonen, jos se tulee liian ohut, niin siitä tulee semmonen ilmavan näköinen. Se on tosi vaalea. Tällainen lätty. Pyssii. Nuo. Tuohon nyt ei kannata vielä mitään täytteitä laittaa tuohon, mutta tahdon laittaa siihen vähän suolaa tässä kohtaa. Sekä paljon tarvitsee. Tuohon suolaa vähän päälle, niin sitten jos mä sen pippuri jostain löydän, niin jauhelee kuuluu olla pippuria, niin se kuuluu tästä. Sitten uut. Ja mulla on siis mä teen tätä kuvaa, kun sä kääntää tätä kameraa, mutta laitetaan siis mahdollisimman ylös, mutta kannattaa muistaa sitten, että mä selitän kohta. Näytän tosta. Elikkä grillivastus ja mahdollisimman ylös. Mutta ei välttämättä ihan tuohon korkeimpaan, koska toi pelti kuumuudesta vääntyy. Ja sitten toi paperi osuu tuonne grillivastukseen ja syttyy palamaan. Niin ehkä tuon toiseen sitten. Mut joo, se on nyt siinä ja grillivastus, niin toi tulee tosi nopeasti valmiiksi. Ja siis toihan niinku kutistuu ihan silmissä toi systeemi. Jatketaan kohta. No joo, sitten
Ne alkaa olla pikkuhiljaa valmis. Se on kutistunut aika reippahasti siellä. Ja tosiaan mulla oli 200 astetta ja toi grillivastus. Ja pysynyt siinä. No. Mä taisin uunista pois. Mä pystyn sitä yhdellä kerralla sen ottamaan. Saa tuo olla tuossa ja mä en tiedä miten tää kuuluu sinne, mutta toivottavasti kuuluu. Täällä on vähän pöydälle jotakin fylliä, ettei tuo palattua pöytä. Ja uuniahan ei kannata tässä kohtaa sammuttaa, koska sehän menee sinne vielä takaisin sitten. Nuo. No niin, se on sen näköinen. Se on tollanen. Se on tietenkin järkevästi tuohon. No, tommonen 1 hengen pizzan kokoinen. Se on aika paljon kutistunut. Mut sitten tosiaan tässä vaiheessa sitten laitan täytteet. Mitä sitä ihminen nyt täytteeksi sitten haluaakaan. Niin mä laitan sitten tomaattimurskaa ja laitan vähän tomaattimurskaa siihen tuosta. Täälläkin vähän levittää sitä siihen. Olipas sankkia. Ja tosiaan se menee justiin kohta takaisin uuniin, että saa ne ainekset tuohon sitten sulamaan. Niin olisiko vähän lisää laittaa? Oho, se on vähän liikaakin jopa. Ei se nyt haittaa mitään. Tämä on vähän siinä mielessä huono resepti, että tää ei ole vaikea sellainen sormisyötäjä, kun tää on ei ole semmoista taikinapohjaa niin kuin noissa yleensä on noissa jutuissa. Sitten aurajuustoa laitan siihen vähän päälle. Ja aurajuustoa. Vähän vaan paljon, koska sitä kuuluu olla. Ananasta ei tuu. Mun pizzaa, joku voi laittaa jos tykkää. No, sitten tulee avokadoa. Jos ei varmaan ole aikaisemmin mainitsin ketopizzasta, niin se ei välttämättä ole ehkä keto-ihmisen suosikki, mutta ei näitä kuoria sinne. Ei näitä kuoria sinne. Niin. Mä toivon, että tää kuuluu tää puhe tuohon mikkiin. Mä en ikinä kuvannut tuolla puhelimella aikaisemmin, niin en tiedä yhtään. Eikö hetkinen, eihän mä mun mielestä mä oon laittanut tuon avokadon myöhemmin. En tiedä, mä nyt laitan sen sinne. Laitetaan se nyt sinne. Mä jotenkin elän siinä uskossa, että mä oon laittanut sen ennen. Tai lopuksi vasta. Mutta ei täytyy sitten kauan tuolla uunissa, kun se on vaan sen verran, että se juusto sulaa, kun kaikki muu on valmista jo. Valmiiksi valmista. Juustohan pitäisi laittaa vähän pohjalle, mutta kun tuli käsittelytön kiireinen, niin. Ei kaikesta ole kiire. Joo, sitten laitan vähän chiliä, mutta mä en nyt tiedä missä mun sakset on taas, niin mennään sille mitä löytyy, eli on sokerivillä. Nyt laitetaan vähän chiliä sinne. Pitää olla chiliä pizzassa. No hyviä nämä kaupan tällaiset perus punaiset chilit. Laittaa vaan siipaleen. Se ei mun mielestä yhtään liikaa ainakaan. Ja se liian tulista saa olla, mutta näitä on mun mielestä tällaisen kivan pikkupotkun tänne. No. Ja sitten
Voi vähän levitellä tuon. Jokainen voi sitten laittaa aineksia mitä tykkää pizzaansa. Muilta rukolaa, mutta rukola tulee sitten vasta myöhemmin. Se laitetaan sitten ihan lopussa. Hei vitsi, se on mun jalapeeno tuolla. Jalapeeno nyt tulee vielä sitten pikkuisen. Nuo. Muutamat jalapeeniinat sinne vielä. Kylkeen. Nuo. Tätä tässä vaiheessa näyttää ennen kuin laittaa tuota tuollainen herkkujen herkku. No, pysy pystyssä. Ihan perus. Sitten vaan juustoa päälle. Aateloidaan se tuolla juustolla sitten lopuksi. Nuo. Sitten vaan takas uuniin. Ja sama parisataa sinne ja... Tai varmaan ole enää lämmin. Ei oo. Sinne vaan. Uunin takaisin. Sitten vaan odotellaan sen aikaa, että toi sulaa tuo juusto. Siellä se on vähän paskainen luukku, mutta se on siellä ja sitten vaan odotellaan, että toi juusto sulaa. Jees. Palataan sitten kun on valmista. Joo, nyt on alkaa olla pizza valmis. Mä en sitä ihan kauheasti halua ruskistaa, kun tuota juustoa, kun se on se avokaadio valmiiksi, niin se avokaado kun ei tykkää lämpöisestä hirveästi, se muuttuu mustaksi hyvin nopeasti, niin. Se on nyt sellainen ja tuosta. Hyvän näköinen kaiken kaikkiaan. Sitten vielä aateloidaan se tällä rukolalla lopuksi. Rehu päälle vaan. Tiedä tarvitsisiko tommoista nyt olla tossa, mutta en tykkää laittaa. Siinä. Sellainen. No. Ei tosiaan ole pizzarullaakaan mulla. Se on hukassa. Hukkumuutos. Mutta miksei se nyt tälleen? Vaikka menee vähän tuo paperikin täällä alla. No niin just. Tämä vain. Sitten tosta. Tää on vähän löysähköä. Siinä on pizza lihapohjalla. Ja on hyvä.